niinku, mitä mä oon sitä oppinut tuntea, niin mä odotin paljon enemmän sellaista niinku huumoria ja läpäheittoa. Ja ylipäätään odotit häneltä enemmän. Odotin ylipäätänsä kaikin puolin vähän enemmän. Ootko pettynyt? Mä oon tosi pettynyt. Oltiin tänään tutustumassa Jukka Rasilaan mahtavassa aarreaitassa, runsauden sarvessa, pukuvarastossa. Jossa oli tuhansia upeita pukuja eri aikakausilta. Se oli ihan niin kuin Armanin räätäliliike, että siellä on kaikki mahdolliset vaatteet, mutta se vaan täytyy tehdä ne itse. Tuonne oli valmiina. Me kokeiltiin niitä vaatteita ja käytiin läpi vähän sellaista koomikon ja sketchin tekijän. Tämä tuli aika hyvin muuten. Sketchin hahmon tekijän arkea ja että miten ne syntyy ja mistä ne ideat oikein tulee. Kukas te olette? Ratsu! Valtakunta Ratsusta! Some Botox? Yes. It's possible with me. Breathe me like a fool. Olisiko isompaa kypärää kuin vähän purisi? CD vai vinyyli? Teillä on vinyylejä. CD. 4. kerta oikealle ja muistaakseni neljäs hylly ja sitten otat tältä korkeudelta auki ja 1, 2, 3 niin tässä sieltä. Mun sketsihahmo oli kyllä aivan siis luokattoman surkea. Mulla taas oli semmonen niin kuninkaallisen hyvä. Ihan loistava. Saatiin nyhjettyä ihan hauskat hahmot siihen. Joo, me saatiin vähän ohjeita, että millä tavalla niin tuommoinen sketsihahmo luodaan, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, tarviiko sillä olla jotain erikoista rekvisiittaa vai voiko se mennä ihan suoraan ja olla näin ja olla esimerkiksi mäkihyppääjä tässä vaatteessa. Sen jälkeen tehtiinkin piilokamera. Se oli ihan mahtavaa ja ihmiset lähti hyvin mukaan siihen, vaikka ne tiennyt olevansa mukana siinä. Täällä viritellään kovaa tahtia kamoja paikalla ja vähän jännittää tosta lähteä tuolta ulkoa poimimaan ihan random ihmisiä. Että mä rupesin jännittää, että saanko mä ketään tänne näin niin kuin lavalle, että pystykö mä olemaan tarpeeksi vakuuttava, että joku uskoo. Tännekin on piilotettu yksi kamera, että lava on tässä päällä, että toivottavasti ei kova jyti sitä ohjaajaa varten tää kamera. Jännittää. Taas uutta haetaan, että edellinen taisi lähteä, taisi olla niinku edellinen, joka kävi tossa, niin 3 ehdin pyytää ja 4 lähti, että nyt pitää vaan uskottavuutta lisää, että ja kierroksia, että katsotaan kuka sieltä lähtee. Mitkä fiilikset? Aika hämmentyneet. Miten Jukka sun vastaanottelee suoriutuu? Erittäin loistavasti. Niin mulle annetaan aina vähän eri tehtävänanto tähän. Ja nyt mun piti olla sulle älyttömän ilkeä, mutta mä en jotenkin hennonnut olla. Et kun mä tiedän, että toi on varmasti ihan kamala tilanne, että jos ihmiset rupeaa niin vähän riitelee tuolla. Niin, tää ohjaaja oli kanssa aika tiukka. Mutta se oli nyt ihan lempeimmästä päästä. Se on huutanut mulle ihan hirveästi. Okei. No joo. Hyvät nitsarit oli. Alkoi ihan tuntua. Se oli kyllä aika julmaa, kun laitetaan lyömään. No, onhan tää aika erikoinen taiteenlaji, että mä luulin jo, että kun meillä oli tossa tommonen pieni tauko, että ei tunnu niinku missään, että vähän niinku väsyy odottelemaan, mutta kyllä siinä on joka kerta, kun siinä kuitenkin täytyy tehdä tosta näyttelijätyötä ja yrittää kuunnella, niin kuin, että ihminen ei joudu ihan paniikkiin, koska mä voin kuvitella, että toi on ihan hirvittävä tilanne, koska muakin jännittää tää näin paljon, että kun ei ennemmin koskaan aikaisemmin tehnyt piilokameraa. En mä suoraan päin naamaa Jukalle sanois, mutta onhan se rasittavan oloinen henkilö siviilissä. On joo, siis sen kanssa oli tosi inhottavaa tehdä yhtään mitään, kun se vähän niin kuin nipotti kaikesta ja se oli hirveän hankala ja selkeästi huomasi, että se niin kuin koki, totta kai koki, että se on parempi kuin me, vaikka eihän se oo.
vaikka vähän olisikin, niin ei se silti tarvi 4 pukuhuonetta noista meillä ei jäänyt mitään pukkaria, me vaihdettiin vaatteet sit siellä. Pihalla vaihdettiin champagnea, sillä oli roudettu hirveät määrin, kylpyamme täynnä champagnea. Se niinku vietti semmoista kunnon stara-elämää. Se on tavallaan vienyt meidän paikan. Oikeesti kannattaa katsoa tää jakso, koska tässä on ihan huikeeta meininkiä, järjetöntä improa Jukan suunnalta. Alastomuutta ja mekin yritettiin kyllä parhaamme ja aika hauskaa meininkiä on tulossa. Todella hauskaa, sanotaan näin. Hauskinta mahdollista! Ensi lauantaina. 5. marraskuuta. Jukka Rasila. Lauantai-projektissa. Katso. Ja saa lupamaksurahoillesi vastinetta isosti. Koska se on maailman paras ohjelma. Mikä? Lauantai. Niin on. Kuinka paljon se on jengiä, kattokaa.